Täysistunto alkaa, toimitetaan nimenhuuto. Päiväjärjestyksen ensimmäisenä asiana on suullinen kyselytunti, jossa esitetään kysymyksiä ministereille. Pyydän paikalla olevia ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Pyydän nyt niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen paikalla olevalle ministerille, ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Peltonen. Arvoisa puhemies, henkilöstöä lomauttavia kuntia tulee kaiken aikaa lisää. Yhtenä ryhmänä kuntien lamatalkoissa ovat opettajat. Opettajien lomautukset vaarantavat jopa jo 80 000 lapsen tulevaisuuden. Lomautukset ovat jo niin mittavia, että Valtiontalouden tarkastusvirasto pitää niitä suomalaisen perusopetuksen suurimpana ongelmana. Lomautuksia voidaan pitää myös lainvastaisina, koska ne vaarantavat oppilaan oikeuden saada opetusta. Nyt synnytettäviä vahinkoja on vaikea ja kallista korjata myöhemmin. Koululaisten opiskelu vaikeutuu, kahta kautta oppituntien määrää karsitaan ja lomautettavien opettajien poissaolosta aiheutuu turvattomuutta. Kysyn arvoisalta opetusministeriltä, miten ajattelitte hoitaa kuntoon lomautusten aikaansaamat vahingot koulutyössä? Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, todellakin Suomessa on vuosittain ollut kymmenkunta kuntaa, jotka ovat käyttäneet henkilöstön lomautuksia säästötoimena. Ja varmaan olemme kaikki samaa mieltä siitä, että se on kyllä erittäin lyhytnäköistä, kun lasten ja nuorten tulevaisuudesta lähdetään säästämään. Teimme sivistysvaliokunnalle juuri selvityksen siitä, että mikä tällä hetkellä on tilanne, ja näyttää siltä, että 17 kuntaa aikoo käyttää lomautuksia säästötoimena. Perusopetuslaki lähtee siitä, että kaikilla lapsilla on oikeus perusopetuksessa saada opetussuunnitelman mukaista opetusta kaikkina koulupäivinä ja oikeus turvalliseen oppimisympäristöön. Ja lääninhallituksille tehdyissä kanteluissa on kyllä voitu havaita, että lomautuksia on yleensä mahdotonta toteuttaa niin, että perusopetuksen tavoitteet tulisivat täytetyksi. Tämän vuoksi nyt keskustelemmekin tulevien avien kanssa siitä mahdollisuudesta, että nyt jo aiempaa aikaisemmin puututtaisiin näihin kuntien suunnitelmiin, koska tällä hetkellä lääninhallitukset ovat voineet vasta jälkikäteen kanteluiden pohjalta perehtyä tähän tilanteeseen ja selvittää sen. Ja selvästi on tarve siihen, että nyt voitaisiin puuttua asiaan jo aiemmin ja tarkistaa, että ovatko suunnitelmat minuutti sellaiset, että perusopetus voidaan taata lomautustilanteessa. Lisäkysymyksiä. Pyytänette painamalla V-painiketta. Edustaja Peltonen. Arvoisa puhemies, lain mukaan oppilaalla on oikeus opetukseen jokaisena koulupäivänä. Hyvän ja säännöllisen opetuksen saaminen auttaa ennen kaikkea heikoimpia ja syrjäytymisvaarassa olevia oppilaita. Maksamme yhä edelleen edellisen laman aikana opetustoimen leikkauksien ja opettajien lomautusten seurauksena syntyneitä vaurioita. Opettajat ovat toki vain yksi ryhmä lomautuksen uhreina, mutta kunnissa lomautetaan yhtä lailla vanhustenhoitajia, keittiötyöntekijöitä, toimistotyöntekijöitä ja niin edelleen. Kysyn kuntaministeri Kiviniemeltä, haluammeko nyt todella toistaa edellisen taantuman virheitä vai olisiko ministerillä vihdoin aikeita panostaa kuntatalouteen niin paljon, että nämä kuntien henkilöstön lomautukset voitaisiin lopettaa? Niin, ministeri Kiviniemi ei näytä olevan nyt paikalla kylläkään. Pääministeri vastaa. Pääministeri Vanhanen, olkaa hyvä. Puhemies, hyvä kohdistaa aina asianomaiselle ministerille. Kuntien taloutta on tunnetulla tavalla tuettu. Näissä talouskriisioloissa kunnat menettävät tulopohjaansa. Verotulot ovat alhaisemmalla tasolla kuin normaaliaikoina. Valtiovalta omalla tavallaan eri tavoin yhteisöverotuottojen jakoprosenttia muuttamalla valtionosuuksilla muutoin pyrkinyt parantamaan kuntien taloutta. Ja näiden toimien yhteisvaikutushan tulee vuositasolla olemaan noin 700-800 miljoonaa euroa. Sekään ei riitä estämään kuntien
kuntien alijäämiä, mutta näissä talouskriisin oloissa kuitenkin kohtuullinen suoritus. Lisäkysymys, edustaja Guzenina Richardson. Arvoisa herra puhemies, tämän vuoden sosiaalibarometrin mukaan ennakoidaan 13 myönteisen vuoden jälkeen merkittävää käännettä huonompaan väestön hyvinvoinnissa, ja sosiaali- ja terveysturvan keskusliitto ennakoi tämän johtuvan juuri sen vuoksi, että kuntataloutta ei ole hoidettu tarpeeksi. Sosiaalibarometrin mukaan vain alle puolet sosiaalijohdosta piti oman kuntansa sosiaalipalveluita riittävinä, ja lautakuntien puheenjohtajien näkemykset olivat vieläkin kriittisempiä. Sosiaalijohto oli erityisen huolissaan lastensuojelupalveluista ja lautakuntien puheenjohtajat vanhuspalveluista. Millä tavalla hallitus vastaa tähän asiaan? Ministeri Risikko. Arvoisa puhemies, se, että hallitus on hyvin monin eri keinoin pyrkinyt lisäämään kuntien varoja, ja huolimatta siitä, että me tiedämme, että meillä on esimerkiksi verotulojen suhteen ensi vuonna huono tilanne, niin valtiovalta on kuitenkin kuntia auttamassa siinä. Te huomaatte sen siitä ensi vuoden budjetista. Samanaikaisesti myöskin teemme rakenteellisia muutoksia ja kehitämme rakennetta ja myöskin erilaisia menetelmiä, että me pystyttäisiin pitämään ne palvelut siellä kunnissa. Pitää muistaa, että osa näistä on ihan kunnan omassakin päätöksenteossa. Edustaja Arhinmäki. Arvoisa puhemies. Valtiovarainministeri ja pääministeri ovat täällä viikosta toiseen vakuuttanut, että kuntien taloutta tuetaan ja kuntien taloudella menee paremmin kuin valtion taloudella. Itse en usko, että edes keskustalaiset tai kokoomuslaiset kuntapäättäjät ovat niin kovasydämisiä, että he ihan vain huvikseen ja pahaa pahuuttaan haluavat lomauttaa työntekijöitä eri aloilla ja opettajia ennen muuta. Tämä osoittaa, että kunnilla on todellinen huutava tarve peruspalveluiden ja opetuksen turvaamisesta. Perusopetuslaki lähtee, aivan niin kuin ministeri Virkkunen sanoi siitä, että jokaisella oppilaalla on oikeus jokaisena päivänä kunnalliseen opetukseen. Nyt kunnissa rikotaan lakia. Kokoomus on markkinoinut itseään koulutuspuolueena. Eikö teitä, ministeri Virkkunen, hävetä se, että kunnissa rikotaan lakia? Ja mikä on teidän konkreettinen toimi, millä pidätte huolta siitä, että jatkossa jokainen oppilas saa kunnollista opetusta jokaisena koulupäivänä? Ministeri Virkkunen. Puhemies, Suomen lainsäädännössä on niin, että tällä hetkellä lääninhallitukset ovat ne instanssit, jotka valvovat sitä, että peruspalvelut toimivat kunnissa, ja ensi vuoden alusta alkaen nämä avit. Ja on todellakin niin, että lääninhallitukset ovat joutuneet puuttumaan näihin kuntien lomautuksiin. Näyttää siltä, että suurin osa kunnista pyrkii toteuttamaan lomautuksia niin, että ne eivät kohdistuisi koulupäiviin, mutta siitä huolimatta muun muassa Kuopiossa juuri lääninhallitus kehotti keskeyttämään lomautukset, koska siellä opettajilla saattoi olla jopa 50 tai 80 oppilasta kerralla opetettavana, niin on aivan selvää, että ei tällaisissa olosuhteissa voida varmistaa sitä, että perusopetussuunnitelman mukaiset tavoitteet toteutuisivat. Ja nyt ennen kaikkea täytyy varmistaa se avien tulossopimuksissa, että jatkossa jo aiemmin kunnilta saadaan nämä tiedot ja pystytään jo ennen lomautuksia arvioimaan se, että vaarantuvatko peruspalvelut, jos väkeä lomautetaan. Mutta kaiken kaikkiaan voi tietysti sanoa, että ei tämä ole mikään kunnan talouden kannalta kestävä tapa, se, että jatkuvasti lomautetaan, koska näemme kyllä, että tietyt kunnat tekevät tätä joka vuosi. Minuutti on jälleen täyttynyt. Edustaja Arhinmäki, lisäkysymys. Arvoisa puhemies, nyt te, ministeri Virkkunen, menitte lääninhallitusten taakse. Kysyn teiltä konkreettisia keinoja, esitän kaksi. Toinen on se, että peruskoulun luokkiin säädetään maksimikoko. Silloin ei voi 50, 60 tai 80 oppilaan luokkialla lomautusten aikana. Toinen keino on se, että kunnille annetaan korvamerkittyä lisärahoitusta koulutuksen hoitamiseen. Oletteko, ministeri Virkkunen, valmis viemään nämä kaksi konkreettista esitystä eteenpäin, jolla huolehditaan siitä, että lapset eivät joudu koulussa heitteille? Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, hallitus ei ole pienentänyt perusopetuksen rahoitusta siitä huolimatta, että oppilasmäärä on vähentynyt koko tämän hallituskauden. Tuo niin sanottu laskennallinen säästö, joka koituu siitä, että oppilasmäärä vähentyy, kohdennetaan takaisin perusopetuksen laadun parantamisena. Ensi vuonna tuo summa on 62 miljoonaa euroa, ja siitä 30 miljoonaa euroa kohdistetaan kuntiin nimenomaan ryhmäkokoihin. Ja tätä kunnat joutuvat ensi vuonna hakemaan tätä lisärahoitusta,
ja sitä voidaan käyttää jakotunteihin, uusien opetusryhmien perustamiseen tai resurssiopettajien palkkaamiseen. Haluamme tukea kuntia siis siinä työssä, että opetusryhmät pystyttäisiin pitämään maltillisen kokoisena, vaikka taloudellisia paineita kunnissa on. Lisäkysymys, edustaja Anneli Kiljunen. Myös päivähoidossa ja sosiaalityössä, muun muassa lastensuojelussa. Käytännössä tämä on ilmennyt siten esimerkiksi päivähoidossa, että vanhempia kehoitetaan järjestämään lasten päivähoito jollakin muulla tavalla, esimerkiksi pyytämään isovanhempia apuun päivähoidon järjestämiseen. Lastensuojelun, useiden satojen lastensuojeluilmoitukset ja selvitykset on tekemättä määräajassa, siitä huolimatta sosiaalityöntekijöitä lomautetaan kunnissa. Lasten oikeudet hoitoon ja suojeluun eivät siten toteudu maassamme. Kun puhutaan lastensuojelusta, tilanne on edennyt jo pitkälle. Tämä on ollut tietoista toimintaa kunnissa. Kuntien valvonnan osalta tilanteessa läänit puuttuvat vasta sitten, kun tämä on muuttunut akuutiksi tilanteeksi. Arvoisa puhemies, mitä hallitus aikoo tehdä lomautusten osalle, jotta lasten perusoikeudet eivät vaarannu ja lapselle turvataan riittävä hoito ja perusturva? Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies, tämä kysymyshän oli hyvin, sehän on monella kunnassa totta se, että näin tehdään, mutta sehän, niin kuin kysyjä itsekin tietää alan ihmisenä, että se ei ole pitkäjänteistä toimintaa eikä osoita hyvää toimintaa. Mielestäni erilaisilla keinoilla pystytään selviämään myöskin se, että meillä on taantuma ja me olemme kuitenkin siitä huolimatta pystyneet lisäämään valtionosuuksia ja myöskin erilaisia hyviä käytäntöjä on kuntiin levitetty. Mä tiedän, että se ei ole helppoa näin aikoina, mutta mielestäni kaikkein tärkeintä olisi ennaltaehkäistä, että niitä lastensuojelutarpeita ei tulisi. Ja eikä, että nythän menee kaikki rahat siihen lastensuojelutoimenpiteisiin, kun pitäisi estää niitä. Pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, mä uskon, että kukaan ei varmastikaan tällaisia lomautuspäätöksiä ole niin jotenkin vapaaehtoisesti tekemässä. Ja hallitus ei missään tapauksessa pidä niitä omassa välinevarastossaan, että pitää palvelut pyrkiä toteuttamaan, mutta jotenkin tämä keskustelu on siltä osin vinoa, että tietysti syy näihin lomautuksiin johtuu tästä maailmantalouden kriisistä, jonka seurauksena Suomen vienti on pitkin tätä vuotta joka kuukausi mennyt noin -35% alaspäin normaalitilanteesta. Meidän teollinen tuotanto on neljännestä normaalia alempana. Voidaan sanoa, että meidän kansantalouden tulot ovat pudonneet tuonne vuosien takaiselle tasolle, mutta meno- ja kulutaso on nykyhetkessä. Meillä on tämmöinen rakenteellinen alijäämä johtuen tästä talouden kriisistä, mutta me emme halua keskellä lamaa leikata yhteiskunnan toimintoja, vaan olemme nyt velanotolla valmiita pitämään mahdollisimman hyvin pyörät pyörimässä. Sen takia lamasta huolimatta valtiokin käyttää omaa velanottoaan tukeakseen kuntia. Mutta sekään ei näemmä aivan kokonaan riitä, mutta mä toivoisin jonkinlaista ymmärtämystä sille, että ei nämä kunnat tätä vapaaehtoisesti tee. Lisäkysymys, edustaja Viitamies. Arvoisa puhemies, sivistysvaliokunta teki eilen lausunnon talousarviosta ensi vuodelle, ja siinä lausunnossa otetaan kantaa siihen, että valtion tulisi omilla toimenpiteillään kannustaa kuntia aikaistamaan koulujen korjaamista, homekoulujen ja muiden korjaamista, eikä päinvastoin niin kuin tällä hetkellä tuntuu käyvän. Tällä hetkellä opetusministeriöstä on lähtenyt maailmalle viesti, maakuntiin viesti siitä, että korjaushankkeita tullaan rahoittamaan ainoastaan siinä tapauksessa reaaliaikaisena, rakennusaikaisena, kun kunnalla on tarpeeksi velkaa tai kunnan veroprosentti on tarpeeksi korkea. Tätä logiikkaa en itse ymmärrä, eikä sitä ymmärrä kunnatkaan. Ymmärtääkö arvoisa opetusministeri, ja jos ymmärtää, voiko kertoa sen? Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, sekä tälle että ensi vuodelle valtio tukee poikkeuksellisen paljon
juuri näitä koulujen peruskorjauksia, uudisrakentamista, koska olemme nähneet tärkeänä sen, että nämä ovat investointeja, jotka on joka tapauksessa tehtävä, ja nyt on hyvä aika tehdä niitä, kun rakentamisen kustannukset ovat tulleet alas, ja on tärkeää ylläpitää työllisyyttä alueilla. Tälle vuodellehan kunnille myönnettiin kaikkiaan 101 miljoonaa euroa valtion puolesta valtionosuuksia koulukorjauksiin, ja ensi vuodelle tuo summa on 86 miljoonaa euroa, josta todella suuri osa on tätä jälkirahoitteista rahaa, eli tulee kunnille myöhemmin maksuun, mutta se on kunnille joka tapauksessa tervetullutta. Tärkeää on, että kunnat saavat näitä hankkeitaan liikkeelle ja he saavat päätöksen siitä, että valtio sitten aikanaan maksaa jälkirahoitteisesti kunnalle tämän oman osuutensa tästä takaisin. Tietysti taustalla on myös se, että valtion täytyy jatkuvasti arvioida omaa velkaantumistaan, ja kuntien kannalta on tärkeää toisaalta, että saadaan investoinnit liikkeelle ja saadaan valtion osuutta sitten osa tosi vasta myöhemmin ne, joilla on talous paremmassa mallissa. Edustaja Kallis. Puhemies, kyllä varmasti me jokainen olemme sitä mieltä, että opettajia ei pitäisi lomauttaa ja oppilaille pitäisi antaa sellaista opetusta, mitä laki edellyttää. Edustaja Arhinmäki totesi, että on vain kaksi vaihtoehtoa, opetusryhmään puuttuminen tai sitten lisärahaa kunnille. Mutta kyselytunnilla voi myöskin kommentoida vastauksia ja kysymyksiä, ja totean, että onhan niitä muitakin vaihtoehtoja. On mahdollista korottaa veroprosenttia kunnissa, jottei tarvitse lomauttaa opettajia. On mahdollista myöskin vähentää muita menoja, jotta näitä kaikkein tärkeimpiä palveluja voidaan ylläpitää. Ja minusta myöskin vastuullisen oppositiopuolueen, kuten kristillisdemokraattinen ryhmä, niin kyllä meidän kaikkien pitää miettiä, että missä maailmassa eletään nyt. Minuutti ja minkälainen on tulevaisuus. Edustaja Jääskeläinen, lisäkysymys. Arvoisa puhemies, hyvät oikeudenmukaiset kansanedustajat, tulevat hallituskumppanit. Lipposen ja Vanhasen hallitukset ovat systemaattisesti heikentäneet kuntien valtion rahoitusta kuntien opetustoimen turvaamiseksi. Kuntien tehtäviä on lisätty ja rahoitusta vähennetty. Eikö hallituksen tule vihdoinkin lisätä opetustoimen rahoitusta niin, että opetustoimi turvataan ja lomautukset vältetään? Ministeri Virkkunen. Puhemies, varmasti olen tyytyväinen jokaisesta lisäeurosta, joka niin valtion kuin kuntienkin puolella opetukseen käytetään. Todellakin toistan sen, että ei valtio ole vähentänyt rahoitustaan opetustoimesta. Päinvastoin, vaikka ikäluokat pienenevät, olemme suunnanneet sinne tuon koituvan säästön opetuksen laadun parantamiseen. Kyllä tässä mielessä tietysti tärkeää on jatkuvasti arvioida sitä valtion ja kuntien rahoitussuhdetta, mutta valtio on viime vuosina kyllä ruokkinut kuntia varsin runsaasti verotuloja valtionosuuksien avulla, ja myös verotulot kasvoivat monen vuoden ajan. Ne kunnat, jotka eivät saaneet talouttaan kuntoon noina hyvinä kasvun vuosina, ovat kyllä tänä vuonna olleet talousvaikeuksissa. Itse olen myös huolissani siitä, että aika moni kunta näyttää olevan valmis nipistämään opetuksesta. Toisaalta, jos on niin, että 17 kuntaa on lomauttamassa opettajia ja henkilöstöä, niin täytyy muistaa, että kuitenkin meillä on sitten noin 370 kuntaa, jotka eivät aio näin toimia. Lisäkysymys, edustaja Puumala. Herra puhemies, ehkä olemme kaikki samaa mieltä siitä, että lomautukset ovat erittäin vakava asia ja otamme ne kaikella vakavuudella vastaan. Ehkä kuitenkin hieman yliampuvaa ja liioiteltua on sanoa, että kysymys on nuorten tulevaisuudesta. Nuorten tulevaisuus ei varmastikaan yksinomaan tällä asialla ratkea. Siinä varmasti tarvitaan aika monia muitakin lääkkeitä, mutta vakavasta asiasta on kysymys ja olemme sen kanssa tosissamme. Ehkä kohtuutonta vierittää myöskin koko taloustaantuman hallituksen niskaan. Kyllä me tarvitsemme yhteisiä lääkkeitä ja yhteisiä eväitä. Siinä samassa veneessä olemme ihan jokainen, ihan kaikki meistä täällä kyselytunnilla. Mutta tuohon edustaja Arhinmäen lääkkeeseen, niin en missään tapauksessa kannata lainsäädännöllistä alarajaa. Tästä maksimista tulee kovin helposti myöskin minimi. Me tarvitsemme erilaisiin tilanteisiin erilaisia lääkkeitä eri puolilla Suomea. Tarvitsemme lisää rahaa ja sitä hallitus tuo. Kysyn ministeriltä, tuleeko rahaa vielä tulevina vuosina lisää, jos tarvitaan, jos tarve niin vaatii. Seuraatteko tilannetta tarkkaan, ministeri? Edustaja Lauslahti. Otetaanko tässä kysymykset yhteen? Anteeksi. Ministeri Virkkunen.
Arvoisa puhemies, perusopetuksen osalta tämä hallitus on linjannut sen, että tämän hallituskauden aikana perusopetuksen rahoitusta lisätään. Ja ensi vuonna tuo on noin 60 miljoonaa euroa, vähän reilusti, mikä tulee siitä, että oppilaiden määrä vähenee, ja seuraavana vuonna noin 80 miljoonaa euroa. Tietysti toivon, että myös seuraava hallitus jatkaa samalla linjalla. Myös aikaisemmalla edellisellä hallituksellahan oli sama kirjaus, mutta sitä ei toteutettu. Ensi vuonna tuo laadun parantamiseen käytettävä rahoitus suunnataan ryhmäkokoihin, oppilaiden kerhotoimintaan, erityisopetuksen vahvistamiseen ja mikä tärkeä, opettajien täydennyskoulutukseen, koska näemme, että opettajat ovat olleet varsin eriarvoisessa asemassa työnantajasta riippuen siinä, että miten heillä on ollut mahdollisuus täydennyskouluttautua, ja ensi vuonna valtion rahoituksella pääsee täydennyskoulutukseen 34 000 opettajaa, mikä on tärkeä osa myös työssä jaksamista ja oman ammattitaidon ylläpitämistä. Edustaja Lauslahti. Puhemies. Kiitos opetusministerille selkeistä kannanotoista, että lasten ja nuorten perusopetuksesta ei saa nipistää. Se on tärkeä viesti kunnille. Valitettavan monen kunnan sisällä on leikkauslistoilla tällä hetkellä perusopetus. Tietenkin tästä herää pohdinta, että meillä on perusopetus paremmaksi rahaa, 60 miljoonaa euroa. Miten me kohdennamme sitä rahaa? Tietenkin herää kysymys tässä, että siellä on kieliohjelmien laajentamista. Voi pohtia, että onko tämä juuri se hetki, jolloin kieliohjelmia laajennetaan, kun on lomautukset ja syntyy myös näitä paineita suurentaa luokkakokoja. Tältä osin kysynkin, että voisimmeko me pohtia sen 60 miljoonaa euroa kohdentamista siten, että se estäisi lomautukset ja mahdolliset säästöpaineet kunnissa. Ministeri Virkkunen. Puhemies, tuossa aiemmin jo yritin kuvata sitä, että ensi vuodelle on tehty suunnitelma tuosta rahasta, että sitä käytetään näihin neljään kohteeseen, ryhmäkokoihin puolet ja sen jälkeen erityisopetuksen vahvistamiseen, kerhotoimintaan ja opettajien täydennyskoulutukseen. Tuo kerhotoiminta on kyllä osoittautunut menestykseksi, nimittäin viime vuonna, kun hallitus käynnisti ja opetusministeriö kerhotoiminnan rahoittamisen, viime vuonna käynnistyi peruskouluissa 5000 kerhoa, tänä vuonna käynnistyy 7000 kerhoa. Ensi keväänä Suomen peruskouluissa toimii 12 000 kerhoa, niissä on 200 000 oppilasta. Eli tämä on todella myönteinen uutinen siihen nähden, että tiedämme, että viime laman aikana kunnat lopettivat käytännössä koulujen kerhotoiminnan, ja se on monelle lapselle tänä päivänä se ainoa harrastus, ja on hyvin tärkeää, että kouluissa opetuksen lisäksi on myös muuta toimintaa. Näitä kerhoja vetävät nimenomaan opettajat. Myönnän vielä kaksi lisäkysymystä edustajille Arhinmäki ja edustajalle Kumpula-Natri, sitten siirrytään seuraavaan kysymykseen. Arvoisa puhemies, arvostan sitä suurta luottamusta, että oppositiota kohtaan täällä eduskunnassa koetaan, että hallituksen kyselytunneista tulee oppositio puolueen puheenjohtajan kyselytunteja. Edustaja Puumala sanoi, että minimistä tulee maksimi. Jos maksimi on 20 oppilasta, niin se on hyvä minimi myös niissä luokissa, joissa on 36 ja lomautuksen jälkeen 60 oppilasta. Ja kysynkin ministeri Virkkuselta, ette vastannut kysymykseen siitä, pitäisikö säätää lailla maksimi koko luokille, esimerkiksi että perusopetuksessa saisi olla ainoastaan maksimissaan 20 tai 25 oppilasta. Onko se, että maksimista tulee minimi 25 oppilasta teidän mielestä parempi luokkakoko kuin esimerkiksi 36, joka tällä hetkellä on ilman lomautuksia, tai 6-70, mikä on pahimmillaan lomautusten aikana? Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, viime vuonna ensimmäistä kertaa selvitettiin Suomessa opetusryhmän koko, ja keskimäärin se on 21 oppilasta suomalaisessa perusopetuksessa. Ensi vuonna toistamme tämän kyselyn, jolloin saamme vertailutietoa samalla aineistolla, että mikä näyttää kehityssuunta olevan. Mutta on niin, että lähes kaikissa kunnissa ja useimmissa kouluissa on jopa 36 oppilaan ryhmiä. Ja tätä varten ensi vuonna kohdennamme tämän 30 miljoonan euron rahoituksen, jota kunnat voivat hakea juuri näihin ongelmallisen suuriin opetusryhmiin, jakaa niitä jakotunteihin, palkata resurssiopettajan tai perustaa uusia opetusryhmiä. Mielestäni on paikallaan se, että näissä tilanteissa voidaan käyttää paikallista harkintaa, koska tänä päivänä opetusryhmä pitää lain mukaan perustaa sillä tavalla, että opetussuunnitelman mukaiset tavoitteet voidaan täyttää, ja kouluissa on aika erilaiset mahdollisuudet järjestää opetusta. Osalla ryhmistä työskentelee muun muassa kaksi opettajaa yhtä aikaa luokassa, on koulunkäyntiavustaja, erilaisia mahdollisuuksia organisoida sitä. Varsin kaavamainen oppilasmäärä ei välttämättä ole sitten paras lähtökohta lainsäädännön tasolla. Edustaja Kumpula-Natri.
Arvoisa puhemies, perustuslaissa kai vastuu suomalaisista kuuluu kuitenkin valtiolle. Meillä on aika pitkälle viety itsenäinen kunnallinen itsehallinto, mutta voiko se olla sellainen kilpi, jonka jälkeen hallituksella ei olisi enää vastuuta ihan perustavanlaatuisista oikeuksista, mitä meillä on lapsilla, mitä meillä on sairailla, mitä meillä on esimerkiksi lastensuojeluasiakkuutta odottavilla ihmisillä. Tämän lisäksi, että me puhumme kuntataloudesta, sinne vilahtaa tehtäviä, ja se on kai ikuinen ongelma, kun näin on. Seuraavana on tulossa esimerkiksi kauppojen aukioloaikaa vuoropäivähoitotarvetta, jota hallitus ei ole kai mitenkään selvittänyt, ainakaan minun tietojeni mukaan, ja Seinäjoellakin ollaan ongelmissa, minkä ministeri Risikko varmaan tietää, mutta odotamme myös hallituksen toimia. Pääministeri, sanoitte, että tämä keskustelu on vino. Minusta nyt näyttää siltä, että meillä alkaa olemaan Suomessa vino-arvomaailma sen suhteen, mihin me käytämme ne rahat. Me emme ole nyt köyhempi kuin mitä me olemme olleet, kun peruskoulujärjestelmä, sosiaalihuoltojärjestelmä on luotu, mutta nyt näyttää siltä, että me joudumme kysymään vakavasti, mihin meillä on varaa. Minuutti on täyttynyt. Pääministeri Vanhanen. Puhemies, joo, emme me ole köyhempi kuin silloin, kun peruskoulujärjestelmä luotiin, mutta sen jälkeen meillä on kustannukset tämän vuoden tasolla, mutta tulot ovat 2006 vuoden tasolla. Ja siinä on erittäin iso ero, ja meidän teollisuus ja vientimme ei tällä hetkellä tuota meille sitä, mitä me elintasomme ylläpitämiseksi tarvitsimme. Tässä on aito rakenteellinen alijäämä olemassa, jonka yli nyt yritetään kohtuullisiin vaurioin päästä ottamalla erittäin paljon velkaa valtiolle ja myös kunnille pystyttäisiin tämä silta rakentamaan. Ja tähän mennessä nämä vauriot eivät ole vielä onneksi suuria. Jos tämä maailmankriisi jatkuu, niin silloin tämä aukko, joka meillä on, se aidosti tulee heijastumaan meidän hyvinvointi- ja elintasoon. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Tässä päästiin aika nopeaan rytmiin tällä kertaa, lähes poikkeuksetta alle minuutin kysymyksiä ja vastauksia. Kannustan kyllä siihen jatkossa, ei kysymyksen tai vastauksen pituus ollenkaan takaa sen laatua, vaan ytimekäs keskustelu ainakin avaa itse asian. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Tennilä. Puhemies, Kemijärven sellutehtaan lopettamisen jatkoksi Lapista ollaan nyt sulkemassa 136 vuotta Torniossa toiminut oluttehdas, jossa on tehty Lapin kultaa. Työpaikkoja on menossa toista sataa jo tehtaalla. Ja lisäksi kysymys on brändiryöstöstä. Lapin kullan nimi, sen imago ja koko historia liittyy Lapin luontoon, tunturipurojen raikkauteen. Ja tätä ei voida hyväksyä tällaista nimen väärinkäyttöä. Tämän siirron takana on Hartwall, jonka omistaja nykyään on Heineken jättimäinen yhtiö. Arvatkaa vain, minkälainen mellakka Italiassa tulisi, jos joku Parman kinkkutehtailija päättäisi siirtää tuotteen tekemisen Helsinkiin. Siellä peruskooni varmaan tulisi suositummaksi italialaiseksi nostamalla semmoisen metaka, että peruntuu. Mitä te aiotte Heinekenin suuntaan tehdä, että tämä brändiryöstö estetään? Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, on aika vaikea löytää sellaisia voimassa olevan lainsäädännön pohjalta keinoja, joilla suoranaisesti tällainen toimi voitaisiin estää. Siinä paras mahdollinen on tehty ja ollaan valmiita edelleenkin tekemään, jos siihen asianomainen yritys on valmis, että katsotaan niitä mahdollisuuksia, millä tuo toiminta voisi jatkossakin pyöriä nykyisellä paikkakunnalla. Mutta olen ymmärtänyt niin, että yrityksessä on kerta kaikkiaan arvioitu jatkamismahdollisuudet tuolla Lapissa ja päädytty siihen, että pyritään kuitenkin Suomessa tätä toimintaa pyörittämään ja tällainen ratkaisu on tehty. Niin kuin sanottu, kaikki se, missä valtiovalta olisi voinut olla mukana, on tehty. Jos jotain uutta vielä yrityksen toimesta esitetään, niin ilman muuta ne vaihtoehdot katsotaan vielä läpi. Ja lisäkysymys vielä edustaja Tennilä. Siis ei mitään toimia Heinekenin Hartwallin suuntaan. Tämä on sitä samaa, mitä oli silloin, kun Kemijärven sellutehdasta lopetettiin. Aivan. Isot yhtiöt tekee, mitä tekee, mutta ei tämä näin avutonta saisi olla. Ja kaikki eivät jätä tekemättä. Nyt on syntymässä laaja pohjainen boikottiliike Heinekenin tuotteille. Minä en haasta tähän boikottiin Lapin kullan osalta pääministeriä, koska tiedän, että se boikotti ei paljon vaikuttaisi.
mutta miten olisi, jos me, arvoisa elinkeinoministeri, tälläkin tavoin viestitettäisiin Heinekenille, että ei täällä mitään tahansa voi tehdä täällä Euroopassa. Nimittäin on Euroopan unionin säädös, jolla estetään tuotenimikkeiden väärinkäyttö. Siinä on muun muassa tämä Parman kinkku, Lapin puikula ja on myöskin mämmi, josta ei kai kilpailua ole käytykään muualla Euroopassa. Mutta tehdään jotakin, ja jos valtiosalta jotakin pitää tehdä, niin ottakaapa se kuljetustuki uuteen käsittelyyn. Se on kymmenesosa siitä, mitä se oli 90-luvun alussa. Sekin vaikuttaa näihin tehtaiden siirtoihin. Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, mielenosoitukset ja mielipiteen näyttämiset, jos niillä voisi jotenkin niin kuin auttaa asiaa, niin voisin olla edustaja Tennilä mukana jossakin jonkunlaisessa demonstraatiossa, ei siitä enempää. Toinen asia on hivenen vakavammin sanottuna se, että onko ihan oikein meillä edellytyksiä siihen. Minun ymmärtääkseni sellaista lainsäädäntöä ei ole, sellaista eurooppalaista normistoa ei ole, joka nimenomaisessa tässä tapauksessa antaisi oikeuden meille valtiovaltana puuttua niin kuin viranomaistoimin tähän asiaan. Jos sellainen löytyy, niin mieluusti sellainen katsotaan ja ryhdytään sen pohjalta toimenpiteisiin. Ainakaan tähän saakka kukaan minulle ainakaan ei ole sellaista keinoa kaivannut. Vielä yksi lisäkysymys, sitten seuraavaan kysymykseen, edustaja Korkeaoja. Arvoisa puhemies, Lapin kullan tapaus ei ole ainoa laatua, vaan myöskin Porin karhun valmistaminen Porissa on vastikään lopetettu. Viimeinen kuorma lähti pari kuukautta sitten ja kysymys tässä on tietysti, niin kuin edustaja Tennilä sanoi, brändin siirtymisestä alueelta pois. Siis brändi, joka on luotu vuosikymmenien ja vuosisatojen kuluessa. Ja tästä nousee kysymys kyllä tästä EU:ssa käytössä olevasta alkuperäismerkintäkysymyksestä. Tähän asti sitä on käsitelty tällaisena kollektiivisena brändinä muun muassa fetajuustolle tai Parman kinkulle, mutta kysymys kuuluu, olisiko sitä sovellettavissa tällaisiin kuitenkin aluepohjalta syntyneisiin brändeihin ja niiden käyttämiseen. Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, sanon ihan vilpittömästi, että on tärkeää, että tämä asia täällä tuli esille ja pyrin omalta pohjaltani vielä tekemään vielä kaiken voitavani, että kaikki pinot paperit käännetään, löytyykö sellaista mahdollisuutta, jolla tähän voitaisiin tarttua. Mä hivenen epäilen sen takia, että nämä mahdollisuudet tähän saakka yleensä ovat kuitenkin maakohtaisia, ne ovat niin kuin maakohtaisia brändejä, joihinka voitaisiin puuttua. Jos tässä tapauksessa tämän Lapin kullan sijoittuminen tuonne Tornioon ja pohjoiseen, jos siihen löytyy sellaiset pidikkeet, niin katsotaan, mitä niillä pidikkeillä voidaan sitten tehdä. Mitä muutoin tulee, jos kuljetustukea meillä olisi enemmän siinä, edustaja Tennilä on ihan oikeassa, voisi olla, että jonkun verran voitaisiin helpottaa tuon toiminnan pysymistä tuolla Torniossa, mutta vain rajalliset ovat mahdollisuudet siinä. Kuljetustuen määrä on ollut niiltä ajoista lähtien, kun tekin olitte hallituksessa reaalisesti samalla tasolla, missä se on tänä vuonna 2009 ja 2010. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen, edustaja Tallqvist. Arvoisa puhemies, Suomessa on menossa laaja vanhusten pitkäaikaislaitospaikkojen ja hoivapaikkojen alasajo. Sain tänään viestin Mikkelistä. Se voisi olla ihan yhtä hyvin Sipoosta, se voisi olla Torniosta tai Joensuusta tai Turusta, mistä vaan Suomesta. Luen sen tässä nyt teille. Tällä hetkellä eniten puhuttava asia täällä Mikkelissä on vanhankoti Pankarannan lakkauttaminen ensi vuoden aikana. Monisairaita potilaita on 84. Jatkosijoituspaikoista ei ole mitään tietoa. Tämänhetkiset pitkäaikaispaikat muualla ovat täynnä. Kotihoito ei voi näitä potilaita ottaa hoitaakseen potilaiden huonokuntoisuuden vuoksi. Omaiset ja hoitajat ovat kauhuissaan. Haluan nyt kysyä ministeriltä, onko tällainen tai eikö tällainen vanhusten heitteillejättö ole ihmisoikeusrikos? Ministeri Risikko.
Arvoisa herra puhemies, en tietenkään pysty ottamaan tähän yksittäiseen tapaukseen nyt kantaa, koska en tiedä siitä enempää kuin mitä tuossa nyt luette, mutta sanon yleisellä tasolla, että kyllä meillä tietenkin suunta on se, että me pystyttäisiin tukemaan sitä kotona asumista ja nimenomaan tällaista avopalvelua ja tällaista hoivahoitoyksikköä, joka on kodinomaista. Mutta se ei saa tapahtua sillä tavalla, että joku laitos lopetetaan ja sitten ei olekaan tilalle mitään muuta. Ja se, että jos tällaista tapahtuu, niin varmasti siinä olisi nyt kyllä sitten lääninhallituksen paikka katsoa, että mitä sillä ihan oikeasti tapahtuu. Ei tämä kuulosta hyvältä. Lisäkysymys, edustaja Tallqvist. Kuten äsken tuossa sanoin, tämä viesti saattaisi olla Torniosta, Joensuusta, Siposta. Tämä ei ole yksittäistapaus todellakaan, ja uskon, että myös ministeri tietää tämän. Ja nyt mut katosi lanka, mitä minun piti kysyä, tämä on niin järkyttävää. Mutta tämä näin, että haluan ihan kysyä, että miten voi ajatella, että ihminen, joka makaa monta vuotta pitkäaikaislaitoksessa, naps vaan kuntoutetaan kotiin. Sehän on täysin mahdotonta. Ministeri Risikko. Herra puhemies, kyllä, se on mahdotonta. Jos on henkilö maannut monta vuotta sängyssään, niin erittäin vaikea häntä on kuntouttaa nopeasti kotikuntoiseksi. Se on ihan totta. Mutta niin kuin sanoin, niin en pysty ottamaan yksittäisiin kantaa. Ja vielä lisäkysymys, edustaja Kiuru. Arvoisa puhemies, valitettava totuus on se, että kunnissa asiat eivät ole ollenkaan niin hyvin kuin monesti ministeriaitiossa uskotaan. Tämä edellisen kysyjän esimerkki voi olla arkipäivää niin monissa kunnissa, että oikein hirvittää. Minusta nyt vastaukseksi ei riitä vanhusten huonosta kohtelusta se, että puhutaan vain yksittäistapauksista. Mielellään myöskin ministeriaitiossa on yleistynyt ajatus siitä, että kaikki potilaat, jotka ovat vanhusten pitkäaikaisosastoilla sairaaloissa tai sitten erilaisissa hoitomuodoissa, niin ajatellaan, että nämä kaikki voitaisiin, nämä ihmiset, jotka voivat erittäin huonosti, siirtää avopainotteiseen hoitoon ja kotiin. Nyt kunnissa on yleistynyt tällainen avopainotteinen hoito ja halutaan siirtää mahdollisimman monet vanhukset kotiin. Ja valitettava totuus on se, että useimmat eivät olekaan enää siinä kunnossa, että kotiin voisi mennä, joka on kaikkein inhimillisin hoitomuoto. Mitä te, ministeri, ajattelette nyt tästä, että kunnissa on menossa avopainotteisuuteen siirtyminen ja kuitenkin monet potilaat jäävät sitten heitteille? Minuutti on nyt jo kulunut. Ei todellakaan ole oikein, että tehdään niin, että siirretään avopainotteiseen, jos se henkilö ei kykene siellä toimimaan. Ja silloin se ei ole sen niiden lainsäädännön eikä myöskään minkään suositusten eikä ammattitaidon mukaista toimintaa. Ja jotta ei jää nyt väärää käsitystä, että vähättelisin näitä tapauksia, mitä esitätte, en missään nimessä vähättele. Ja kyllä minä tiedän, että tällaisia on, mutta sanoin edustaja Tallqvistille, että tähän yksittäiseen tapaukseen, mikä täällä esitettiin, niin en pysty, koska en tiedä siitä enempää. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen, edustaja Ruohonen Lerner. Ja puhemies. Ranskassa on kohuttu presidentti Sarkozyn opiskelijapojan ehdokkuudesta huipputason työpaikkaan. Presidenttiä syytetään poikansa suosimisesta. Näin Ranskassa, mutta kyllä meillä täällä Suomessakin osataan. Virantäyttöä ei Suomessa ole perinteisesti mielletty poliittiseksi muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta. Totuus on kuitenkin toinen. Kuntatasolla monet virat ja toimet jaetaan jäsenkirjan perusteella ja sama koskee kunnallisia yhtiöitä, säätiöitä ja yhdistyksiä, joiden työpaikkoja ei aina edes laiteta avoimeen julkiseen hakuun. Jäsenkirjan lisäksi esimerkiksi sukulaisuus tai ystävyys usein ratkaisevat avointa paikkaa täytettäessä, vaikka lain mukaan pitäisi aina valita paras hakija. Julkisen sektorin tulisi kohdella kaikkia kansalaisia tasapuolisesti. Kysyn asianomaiselta valtioneuvoston jäseneltä, onko hän tietoinen siitä, etteivät Suomen perustuslain ja muiden lakien mukaiset nimitysperusteet useinkaan toteudu, ja aikooko hallitus puuttua asiaan? Pääministeri Vanhanen. Puhuja, valvojen pitää puuttua asiaan, jos on tarvetta, mutta aivan niin kuin kysyjä totesi puheenvuorossa, että lain mukaan paras pitää valita. Tästä on pidettävä kiinni, ja varsinkin hallituksen nimityspolitiikassa tämä on se periaate, jota seurataan ja noudatetaan.
Lisäkysymys, edustaja Ruohonen Lerner. Arvoisa puhemies, vuonna 2004 Ranskan entinen pääministeri ja kansanedustaja Juppé sai ehdollisen vankeusrangaistuksen sekä vuoden vaalikelvottomuuden syyllistyttyään puoluevirkailijoiden palkkaamiseen Pariisin kaupungin virkoihin, vaikka kyseiset virkailijat todellisuudessa tekivät vuosikausia pelkästään puoluetyötä. Tämä palkkahuijaus oli yleisesti tiedossa puolueväen keskuudessa, mutta asialle ei tehty mitään. Tuomarit kutsuivat Juppén toimintaa kansalaisten luottamuksen pettämiseksi. Omasta mielestään hän oli toiminut vain maan tavan mukaisesti. Ranskan puolueet alkoivat saada 90-luvun lopulla valtiolta taloudellista tukea, koska tätä ennen rahapula edisti niiden syyllistymistä kyseenalaiseen varainhankintaan. Nyt olisi hyvä tulla jo kysymykseen Suomen hallitukseen. Onko pääministeri tietoinen ranskalaisesta käytännöstä, jossa yritysten maksama vaalirahoitus on kielletty ja puolueiden edellytetään pärjäävän lähinnä valtion tuella? Eikö Suomen olisi syytä ottaa oppia ranskalaisesta vaalirahoitusjärjestelmästä? Arvoisa puhemies, myöskään Suomessa ei ole missään tapauksessa mahdollista, että valtion tai kunnan tehtävässä ja palkoilla oleva tekee puoluetyötä. Se ei käy eikä sitä vuosikausia katsottaisi, vaan se yksinkertaisesti pitää katkaista välittömästi, jos sellaista näkyy. Puoluerahoituksen osalla asianvalmistelun työryhmä on saanut oman esityksensä valmiiksi. Siinä on myös perussuomalaisten edustaja ollut tässä toimikunnassa mukana ja hallitus pyrkii tämän työryhmän esityksen pohjalta tekemään lakiesityksen tämän vuoden aikana eduskunnalle. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Paloniemi. Arvoisa puhemies, suomalainen varhaiskasvatusjärjestelmä ja sen yhteiskunnallinen toimintaympäristö ovat muuttuneet voimakkaasti vuonna 1973 säädetyn päivähoitolain jälkeen. Laki ei millään muotoa enää vastaa tämän päivän vaatimuksia. Ja tämän istuvan hallituksen hallitusohjelmassa päivähoitolaki onkin luvattu uudistaa. Erityisesti lasten ja henkilöstön määrää koskevaa sääntelyä pitää mielestäni pikaisesti tarkentaa ja henkilöstörakennetta muuttaa päiväkodissa ja ryhmäperhepäivähoidossa. Lastentarhanopettajia on päiväkodissa tänä päivänä ällistyttävän vähän ja ryhmäkoot ovat varhaiskasvatuksessa valitettavasti paikkapaikoin huolestuttavan suuret. Kysynkin ministeri Risikolta, ryhdytäänkö päivähoitolainsäädännön uudistamiseen ripeästi vielä tällä kaudella, kuten hallitusohjelmassa on kirjattu? Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies, varhaiskasvatusneuvottelukunta, jonka jaos on arvioinut lainsäädännön muutostarpeita, ja tämä heidän esityksensä raportti on annettu noin kuukausi sitten, ja nyt se on ollut lausunnolla, ja varhaiskasvatusneuvottelukunta käsittelee tätä esitystä. Tarkoituksena on, että ensi vuoden alusta lähtien voitaisiin käynnistää laki varhaiskasvatuksesta sen valmistelu ja siinä sisällä katsoa myös sitten nämä päivähoitoa koskevat säädökset. Lisäkysymys, edustaja Paloniemi. Mies, tällä hetkellä me emme edes tarkkaan tiedä, millaista ja millä koulutustasolla olevaa henkilöstöä yksittäisissä päiväkodissa toimii. Korkeatasoisella ja laadukkaalla varhaiskasvatuksella, joka edellyttää tätä ammattitaitoista henkilökuntaa, on kuitenkin merkittäviä vaikutuksia lasten hyvinvoinnille, kehitykselle ja oppimiselle. Miten hallitus aikoo varmistaa sen, että lastentarhanopettajien määrää päiväkotiryhmissä voitaisiin nostaa ja että heitä ylipäätään jatkossa riittää varhaiskasvatuksen tarpeisiin? Ministeri Risikko. Herra puhemies, tässä oli vähän niin kuin kaksiosainen tämä kysely. Se, että miten voidaan varmistaa, niin meillähän on sosiaalipuolella on nämä kelpoisuusehtolait. Ja sitä tietysti arvioidaan jatkuvasti, että onko se sen tyyppinen, joka vastaa niitä tarpeita. Sitten on tämä toinen, että miten voidaan varmistaa esimerkiksi koulutusmäärät. Tietysti ministeri Virkkunen tähän on parempi vastaamaan, mutta totean vain sen, että me jatkuvasti tehdään sitä ennakointia ja osana opettajatarpeen arviointia kaiken kaikkiaan tehdään tätä työtä, mutta myöskin sitten meidän kentän väki. Se, että sehän ei kaikin tavoin ole systemaattista ja me ei ihan eksaktisti tiedä, että kuinka paljon tarvitaan mitäkin ammattiryhmää, koska erilaiset tarpeet on kunnissa. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Karhuvaara. Arvoisa puhemies, H1NY-viruksen aiheuttama influenssa, eli niin sanottu sikainfluenssa, herättää jatkuvasti keskustelua ja huolta.
Ensimmäinen erä noin sanottua sikainfluenssarokotetta on juuri saapunut Suomeen tällä viikolla. Ja tämän viikon maanantaina kokoontui myös ylimääräinen EU-ministerineuvosto keskustelemaan H1N1-pandemiaan varautumisesta. Kysyisinkin peruspalveluministeriltä, mikä on pandemiatilanne Suomessa tällä hetkellä? Eli miten kyseiseen influenssaan ja sen leviämiseen varaudutaan ja koska rokotukset päästään käynnistämään ja mitkä ovat prioriteettiryhmät? Ministeri Risikko. Puhemies, tähän pandemiaan on varauduttu ihan siitä lähtien, kun ensimmäiset merkit ja tiedot sieltä Meksikosta tuli. Ja me teimme jo heti ensimmäisten joukossa rokotteista tilauksen ja kiitos siitä ripeydestä. Meillä on todellakin tällä viikolla tullut ensimmäinen erä rokotteita. Me pääsemme käynnistämään rokottamiset viikolla 44 ja meillä on siihen prioriteettilista, koska johtuu siitä, että jouduttiin tekemään tällainen tärkeysjärjestyslista johtuen siitä, että ne tulee erissä nämä rokotteet. Ja ensimmäiset todellakin päästään käynnistämään 44 viikolla ja vuoden loppuun mennessä meillä on kaikki riskiryhmät rokotettu. Rokotetta on varattu kaikille Suomen kansalaisille ja se, että se on vapaaehtoinen ja maksuton. Ja se, että me voimme olla todella tyytyväisiä siihen, että me ollaan niin hyvin varauduttu, niin näyttää siltä, että se on myös lievempi tauti täällä Suomessa. Lisäkysymys, edustaja Karhuvaara. Kiitos, arvoisa puhemies. Neuvoloilla, terveyskeskuksilla ja sairaaloilla on niin rokottamisessa kuin myöskin tartuntojen hoidossa luonnollisesti merkittävä rooli. Millä tavoin hallitus ohjeistaa ja tukee kuntia ja sairaanhoitopiirejä influenssaepidemiaa varautumisessa? Ministeri Risikko. Herra puhemies. Ihan alusta asti on ollut yhteys myös sairaanhoitopiireihin ja niin sanottuun yliopistollisiin sairaanhoitopiireihin, että miten järjestetään näitä asioita. Me olemme tiedottaneet netin kautta ja myöskin kirjeillä. Muun muassa tänä päivänä on lähtenyt, jos justiin nyt todennäköisesti on jo lähtenyt sieltä ministeriöstä, kunnille ohjekirja siihen, että miten toimitaan nyt näiden rokotteiden ja rokottamisten suhteen. Sen lisäksi taloudellista tukea on lisätalousarviossa tullut sekä kunnille että sairaanhoitopiireille. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Ojansuu. Arvoisa puhemies, yli 7000 kansalaista on allekirjoittanut vetoomuksen mielenterveyspalveluiden turvaamisesta. Ja keväällä Mieli 2009 -työryhmä esitti suunnitelman mielenterveys- ja päihdekuntoutuksen kehittämiseksi. Siinä on suuntaviivat palveluiden järjestämisestä vuoteen 2015 mennessä, ja ohjelmassa linjataan mielenterveys- ja päihdetyön kehittämistä ensimmäistä kertaa yhtenä kokonaisuutena. Ohjelmassa korostetaan erityisesti matalan kynnyksen palveluiden riittävää resurssointia ja mielenterveys- ja päihdehuollon lähentämistä toisiinsa. Työryhmä esitti loppupäätelmänä, että valtioneuvosto antaa periaatepäätöksen, jonka pohjalta työryhmän suositukset lähdetään toteuttamaan. Kysynkin ministeri Risikolta, millä aikataululla tämän suunnitelman toteuttaminen etenee ja onko valtioneuvosto antamassa työryhmän esittämän periaatepäätöstä mielenterveys- ja päihdetyöstä? Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies, aivan totta. Mieli 2009, kun se jätti työryhmä mulle sen raporttinsa, niin totesi, että olisi hyvä, että tällainen periaatepäätös tehtäisiin. Ja se on nyt vielä niin kuin suunnittelun alla ja myöskin se, että miten tämä toimenpideohjelma saadaan nyt aikaiseksi. Ja tälläkin hetkellä meillä on meneillänsä toimeenpanon teko, eli se, että miten saadaan ne hyvät suositukset, mitä raportissa tuli esille, miten ne saadaan sinne ihan toimivaksi. Ja terveydenhuoltolaki ottaa tästä kopin ja myöskin toimiva terveyskeskusohjelma, jotta me saisimme sinne perusterveydenhuoltoon matalan kynnyksen paikkoja. Ja se, että tuleeko tähän periaatepäätös, joka tapauksessa tämä on hyväksytty, tämä linja hallituksen toimesta. Ja lisäkysymys, edustaja Ojansuu. Puhemies. Kansallinen terveysohjelma otettiin käyttöön tämän vuosikymmenen alussa, mutta siinä kävi juuri niin, että somaattisen puolen sairaudet painottuivat ja tämä mielenterveyspuoli jäi huomattavasti vähäisemmälle puolelle. Me ollaan saatu niitä hoitojonoja nimenomaan somaattisella puolelta lyhennettyä, mutta mielenterveyspuolella niitä ei edes ole.
Miten sitten ministeri aikoo pitää huoli siitä, että tästä mainitsemastanne terveydenhuoltolaista tulee tältä osin parempi, että he eivät jäisi nämä mielenterveysongelmaiset, päihdeongelmaiset heitteille siinä laissa? Ja ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies, me tulemme tarkentamaan terveydenhuoltolaissa nimenomaan näitä hoitoonpääsyaikoja ja sitten myöskin tarkentamaan ikärajoja, koska nyt tähän on mielenterveyspalveluissa on aikuisilla ja lapsilla, nuorilla on eri aikarajat. Ja siitä syystä näihin tehdään sitä tarkennuksia. Ja kaiken kaikkiaan se, että me pystyttäisiin siellä jo siellä perusterveydenhuollossa saamaan sitä erikoissairaanhoitoa ja erityisosaamista, kuten mielenterveysongelmissa useimmiten tarvitaan. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Kyllönen. Arvoisa herra puhemies, kehitysvammaisia toimii tänä päivänä työkeskuksissa ja eri yrityksissä työssä erittäin pienellä palkalla. Heillä on pienen palkan lisäksi pieni kansaneläke tai työkyvyttömyyseläke. Tuntipalkka liikkuu useimmiten 80 sentissä ja työaika 3-4 tuntia päivässä. Siihen he joutuvat maksamaan ruoan ja kahvin noin 5,5 euroa päivässä ja tällöin tulotaso jää miinuksen puolelle. Onko tämä asiallinen menettely ja mitä hallitus aikoo tehdä, jotta kehitysvammaiset saisivat työkeskuksissa ja yrityksissä asianmukaista palkkaa? Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies, se, että vaikka tämä tosiaan työministerille kuuluu, mutta koska me hyvin paljon tehdään hyvää yhteistyötä työministerin kanssa näiden esimerkiksi kehitysvammaisten ja vammaisten työllisyyden lisäämiseksi, niin tähän ollaan kiinnitetty huomiota ja nyt kun me teemme tätä vammaispoliittista ohjelmaa, niin siellä me yhtenä osiona käsittelemme sitä, että miten me voitaisiin edistää kaiken kaikkiaan madaltaa kynnystä päästä vammaisten ihmisten mukaan lukien kehitysvammaisten työstä kiinni, ja siihen liittyy nyt myöskin tämä tällainen taloudellinen tilanne, ja olen kysyjän kanssa ihan samaa mieltä, että tämä kaipaa pemistelyä. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Asell. Arvoisa puhemies, liikenteessä on viime aikoina sattunut useita vakavia liikenneonnettomuuksia, joissa varsinkin nuoria on kuollut ja vakavasti loukkaantunut useita. Syynä on ollut liian usein kova tilannenopeus ja myös alkoholi ja suoranainen koheltaminen. Tämä on erittäin huolestuttava suuntaus ja koskettaa kyllä meitä kaikkia tiellä liikkujia. Nyt olisi tärkeää selvittää, että mikä tähän tilanteeseen on johtanut ja miten asia voitaisiin korjata ja liikenneturvallisuutta parantaa. Ja kysynkin, että onko hallitus joillakin erityistoimilla valmis parantamaan liikenneturvallisuutta ja onko hallitus kohdentamassa lisäresursseja nuorten liikennevalistukseen? Ministeri Vehviläinen. Puhemies, ensinnäkin totean tästä, että jokainen vakava onnettomuushan tutkitaan hyvin tarkoin ja silloin kun on kesken tutkinta, niin niihin ei oteta kantaa, mutta me ollaan tietoisia siitä, että nämä on todella vakavasti lisääntynyt nämä nuorten onnettomuudet ja syyt kaikki tiedämme. Mitä on tehtävissä konkreettisesti, niin on tietysti se, että miten nämä nuoret, yleensä miehet, jotka erityisesti ylinopeuksia ajavat, miten heidän asenteensa saataisiin paremmaksi. Meidän pitäisi ehkä lähteä kotoa, päiväkodista, koulusta sekä peruskoulusta, ammatillisesta koulutuksesta, että olisi toisenlainen suhtautuminen siihen, ajoipa sitten mopolla tai sitten autolla. Ja sitten näihin muihin tehtäviin, niin tietysti se, että aika paljon meillä uskotaan myös siihen, että koulutusta voitaisiin kehittää, mutta jos koulutusta kehitetään ja sitä lisätään, niin se maksaa aina enemmän sitten se ajokortti. Tässä on aika monenlaisia toimia tarkoitus viedä eteenpäin. Liikennevalistus on yksi, ja sitten totean, että liikennevalistuksessakin yleisvalistus on niin kuin se ehkä tärkein tehtävä myös nuoriinkin päin. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Vuolanne. Kysyisin ministeriltä erikoissairaanhoidon rahoituksesta. Sehän tulee nyt kunnilta ja monissa sairaanhoitopiireissä tilanne on erittäin kriittinen. Palvelut, jotka ovat ihmisille ensiarvoisen tärkeitä, joita ilman ihmisoikeudetkaan eivät toteudu, ovat vaarassa sitä kautta, että kunnat vaativat säästötoimia sellaisissa palveluissa, joita ei voida laittaa suhdanneluonteisesti alas.
muutamaksi vuodeksi. Emme me voi lähteä siitä, että kymmeniä tuhansia sairaanhoitajia, perushoitajia yhtäkkiä lomautetaan ja irtisanotaan. Mitä te aiotte tehdä sen hyväksi, että suurituloisten veroalennukset peruttaisiin ja tämä raha osoitettaisiin niille ihmisille, jotka tarvitsevat erikoissairaanhoidon palveluita nyt eikä huomenna? Ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, hallituksella ei ole aikomus kiristää palkansaajien eikä myöskään eläkkeensaajien ostovoimaa kiristämällä verotusta. Tämän vuoden veroratkaisut on tehty, eikä niitä voi jälkikäteen periä pois. Ei ole tarkoituksenmukaistakaan. Ensi vuodellehan tuloveron kevennyksiä ei ole tulossa, joten niitä ei voi oikeastaan peruakaan. Ja siitä eteenpäin me emme tiedä. Se, että erikoissairaanhoidossa on vaikeuksia tuottaa palveluja, se varmasti on totta. Ei varmaan kaikkialla, mutta jossakin paikoissa on. Mutta tämä on ehkä laajempi terveyspoliittinen kysymys, josta ministeri Risikko sitten tietää enemmän. Tämä kysymys on loppuun käsitelty ja siirrytään viimeiseen kysymykseen. Edustaja Sirnö. Ensi vuonna tulee 10 vuotta sitten, kun YK:n turvallisuusneuvosto antoi resoluution 1325, jolla oli tarkoitus edistää naisten asemaa, osallisuutta ja mahdollisuutta osallistua yhteiskuntaan ja ennen kaikkea elää turvallisesti tässä maailmassa. Kyllästyneenä siihen, miten hitaasti 10 vuodessa asia on edistynyt, niin YK:n turvallisuusneuvosto 39. antoi uuden resoluution 1888, jossa se muun muassa asetti tavoitteekseen nimetä uuden erityisedustajan naiset ja väkivalta. Afrikkalaisista maista on tullut hyvin vahva kannatus sille, että Suomi asettaisi Elisabeth Rehnin tähän erittäin merkittävään YK-virkaan. Jostain syystä kuitenkaan Suomen hallitus ei ole tähän mennessä halunnut reagoida tähän kertomalla, aikooko se asettaa ehdokkaan ja ennen kaikkea, onko tämä ehdokas yleisesti hyväksytty Elisabeth Rehn. Arvoisa pääministeri, miten aiotte edetä tämän asian suhteen? Ja tämän vastaan pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, ulkoministeri ei ole paikalla. En ole tästä Elisabeth Rehniä koskevasta ehdotuksesta kuullut. En tiedä, oliko ministeri Thorsilla kuulotietoa tästä. Ministeri Thors. Arvoisa puhemies, kyllä kuulotietoa on ja ulkoministeriössä toivottavasti asiaa harkitaan. On totta, niin kuin on sanottu, että ryhmä afrikkalaisia maisia on esittänyt Elisabeth Rehniä tähän tehtävään. Todettakoon myöskin, että ei varmaan ole syytä laskea, että tämä veisi muilta suomalaisilta tämän paikan. Näin asia käsitellään ulkoministeriössä. Tämä kysymys on loppuun käsitelty ja kyselytunti on päättynyt. Jaha, sitten päiväjärjestykseen. Oliko se, mikä sen? Ja yksi tuota vai?